Mattila varalla, Jari Mattila ja hänen kyllä autoon ja päämäri keltainen ja sininen nauha kulkee tuossa lokasuojien ja kyljen alareunassa. Ja vatosuvaa ja säteriin nämä Valkeakoskeltan tulevat molemmat joukkueet ovat joutuneet keskeyttämään, ovat tuon ratatuomaripiste numero 3 jälkeisen mutkan jälkeen tuolla penkan puolella ja heidän pelinsä on pelattu. Ja tässä lähdössä täydet 8 pistettä tulee ottamaan laukaan.
Mantereen kärjessä Hämeenkyrä toisena. Kolmantena tulee siinä Tampereen neljäntenä Säteri ja viidentenä sitten Laukaan moottorimiehet. Tässä vähän pelattu.
saa 3 pistettä, 2 pistettä lausaa moottorimiehet Joku Kantanen tiimille ja 1 pisteen ottaa sitten Hämeenkyrön urheiluautoilijat. Todella tuntuvasti, ja tuohon on jäädä sitten Valkeakoski.
pisteen tässä tulee ottamaan sitten Valkeakosken Toijalan seuran urheiluautoilijat, mikäli auto tuo omin avuin tuon maalilinjan yli. Ja Tampere 22. Ja Pärähäisen lähtökirjoituksen ottaa tässä laukaa moottorimiehet Tampereja paikkeen. Toisena kolmanneksi nousee tuolta koruvien kautta. Tätäri moottori kello neljäntenä. Sorjaan saman tien. Kolmanneksi nousee siinä Valkeakoski neljäntenä. Hämeenkyrö. Ja viidenneksi loppujen lopuksi jää sitten Säterin moottorikerho. Ja tuolla näyttää taulua, että Tampere on ottanut pylittylähdön ja säädöt vieressä ovat siinä.
sitä, että kärjessä painelee Valkeakosken Toivansen nurmilautolijat 61 pistettä. Laatua Tortua sijalla Novak Hämeenkö nurmilautolijat laittaa Pottermien 57 pistettä. Ja seuraava jaetaan seuraava sitten Tampere ja Säteri 31 pistettä. Yeah.
autoilijat VST, missiin ottaa tässä näin 80 Tilanne se, että Vatu sulaa siirtynyt jälleen johtoon heillä tuossa 90 pistettä.
Myöskin neljäntenä ja Hämeenkyrön viidentenä. Viidentenä.
ostotarjoukset näistä autoista. Voi jätte tämänkertainen autokilpailu. Ja muistan vielä, että viikon päästä tämä autoja jatkuvat tuolla Kaakasalan itärannassa. Viimeisen lähdön alkusiirtossa keskitulossa moottorimies Tampere toisena valkeakos kolmantena, Säteri neljäntenä ja Hämeenkyrö sitten viidentenä.